No niin, tässä kaikille mä oon kostunut. Siis nyt mä jatkan tätä Walking Dead season 3 episode 2 aloitetaan. En tiedä mitä mä puhun. Ehkä mä aloitetaan tän season 3 episode 2. Ja tässä on siis tässä pelissä on 5 episodia. Niin me ollaan nyt jo kakkosepisodissa, että tämän jälkeen ollaan paitsi siinä puolessa välissä, kun tää episode on vetty. Ja mä tästä taas pelaan semmoista parikymmentä minuuttia ja katsotaan mitä käy. Ja viimeksi, jos sitten niinku sitä viime jakso katsoin, siinä on vähän kaikkea alkaa aamuskelua ja kaikkea tällaista. Ja jos jotkut niin kysyy, että milloin Fortnite-video, niin mä pistän Fortnite-videon huomenna, että jos joku kysyy sitä, niin okei. Joo, mutta eiköhän me nyt jatketa ja aloitetaan tää episodi 2 ja katsotaan sitten miten tää alkaa. Niin, eli jos te vedetään nyt tässä lukee, että niinku tää peli muotoutuu silleen, että miten te niinku pelaatte ja mitä te valintoja teette, niin se muotoutuu sitten. Ja onks tää on varmaan joku flashbacki? Please, let me do the dishes. Joo, That's the least I can do. tää on You know, I'm flashbacki. crashing here. Crashers clean dishes. Your family. Besides, if they're not clean the right way, David becomes a big baby about it all. Okay. I'm a pro at this point. No, kyllä me No, voidaan. no, Kyllä me Princess. osata. Grab this sponge and you're gonna be eating it too. It's not a Kyllä big me deal. osaan I've got it. tiskata. Now, I know you don't mind, but I won't be here for too long. Just, you know, gotta get back on my feet a little. You're right. I don't mind. But David does. Is that it? Maybe a little bit. Actually, forget I said that. That wasn't for me to. Just forget it. Sorry. Joo, mä Forget you said what? on ohjataan vaan. So En mä where do tiedä. you think you'll go? Don't know. With what happened, I'd be amazed if I could get a job assistant coaching T-ball. You'll land on your feet. Well, here's hoping. I could use a fresh start. I'll probably just travel around, you know, see what's out there. Wanna take me with you? Well? Mutta se on naimisissa. What about David? What about David? Hmm. Kate. I know. I'm just messing around. It's just hard to say no to a fresh start. No I niin. always wanted to go to Norway. See the northern lights. Miksi et tuu The world Suomeen? will be No niin. jet-setting and I'll still Okei, just Norja kyllä be on ehkä here. vähän parempi maa kuin Suomi, mutta... Oh, god damn it! No niin. Oh, Ai... Quick, run underwater. Shit! That was David's army glass. Oh-oh. Oh, he's gonna be so pissy about it. I can hear him already. Oh-oh. Oh, it's so Joo, se, annoying. mä listailin sitä. Ja se on että me rikottiin se. Well, he'll buy it. I'm the idiot fuck up, right? That's true. Exactly. There you go. See, Nonne. much better. What was that noise? Hyvin se kuulee, kun joku lasi menee lavuaarissa rikki. Guys, Joo, you okay? babe. You're gonna be Mitä? okay. Hello. No me rikottiin sun lasi. My Äänestyli. CEO gave me that, and unless you want to dig up his fucking corpse, he's not gonna give me Well, another one. why don't we get an actual Oh, dishwasher? here we go again. Then you won't be on my ass anytime there's a spot on a fork. Se Excuse on me? vaan It is tämmönen just a glass. It was important to me, Javi. A glass? Okei. Okay. We don't see your ass for a year. A year. No niin, Then when your chillaa. life goes to shit, we're expected to drop everything and roll out the red carpet, all for Prince Javi. And now you're gonna start telling me how to talk to my wife? This isn't about him. Really? He's the one Siis... standing right there, judging me for David. something he doesn't David vaan understand. suuttuu. You don't know him like I do. Mäks You know tapella. what? You're right. It's none of my business. No, it's not. I'm sorry about the glass. Really. It's fine. It was an accident. Don't worry, I can handle him. Jesus, He's just an toi ei annoying. pekla kärsty. Trust me, it won't last. Mutta miten toi meni tommos oudoks väliseks toi juttu? Okei, nyt on joku flash. Backit. Okei. Joo, joo. No ne. Meidän pitää äkseä. Se kädet liikkuu sille. Yksi freimi.
Oottakas, nopee pitää. Se on tosi kiva, jos toi kuuluu mikkiin tuo. What the hell happened? Jos toi kuuluu mikkiin tuo, kun ne huutaa tuolla. Niin kuin, se oli niin kuin ennen kuin mä otin kuvaa. Kuka ei tehnyt miten ne vaan oli niin kuin, tuolla ne ihan silleen. Heti kun mä alan kuvaamaan, niin alkaa käymään tuolla ja huutaa vaan toisille. Se on loistava. Mutta joo, ne jatketaan. Jep. Mariana. Ai niin, se kuoli. Okei. Okay. Se tulee paljon verta. Gabe, I need to concentrate. Gabe, shut the fuck. I can handle this. Just tell me what to do, I'll do it. No. Mä luotan sua, älä mokaa. Niin, no niin. Nyt Gabe, et mokaa. Good man. Gabe, I need you to clean the room, okay? Okay, yeah. Kate, I'm going to reach in and pull the bullet out. Tää sattuu varmaan ihan saakelisti. Take a side and pull on it. Hard. Okay. Oh no. Kate, you're bleeding inside. I have to get in there and stitch you up, okay? Okay. Jesus Christ. Is that hurt? Nee. Nee. Mut joo, se ei tee juo sinne, mut joo, kuitenkin. Yeah. Keep it open, no matter what. Oh. On three. One. Oh no. Two. Three. Ai saakeli. Ai saakeli. Oh god. Oh. We're almost there. No niin. Jesus. Tää on tosi kiva alku tähän episodille. Okay. I edit that game mocha. What the hell? What did I do? No. That was the alcohol. Oh. Fuck. I'm sorry. Gabe. It's okay. Oh, nyt. Okay. Just got a shock. I'll finish stitching her up and then we should talk. Ei kuulosta lupaavalta. Jesus, mä mietin, että onko sitä... Niin, että eikö siellä pitäisi käyttää alkoholia, mutta ei varmaan niinku vettä vaan tossa noin. En mä tiedä. Nyt mä oon taas täällä kaupungissa. Missä se Clementine? I've made her as comfortable as I can. Right now, the smartest thing for her is rest. I know it seemed dicey when she lost consciousness, but her body was trying to protect itself from trauma. I just wish I could have done more for her. You did the best thing you could have done. You let me do my job. Those bastards did her one favor at least. Any lower, and that bullet would have torn her stomach lining as well. Ooh. Your boy Gabe. He seems really fierce. He showed a lot of courage, staying like that. Yeah. Mm-hmm. So when's she gonna be up on her feet again? She's stable. For now. But she's still bleeding inside. I don't wanna lie to you. It's probably just a matter of time. Oh. I wish I could do more. No, kiitos, että sanoin se suoraan, ettei vaan yhtäkkiä, se kuoli. And for not sugarcoating it. Wish I had something better to tell you, but I'm sorry, Javi. I'm going to get cleaned up. You may want to find Gabe. He looked pretty upset when he left. This isn't gonna make him feel any better. Still. Emme there. I'll track him down. Mennä sitten etsi se Gabe. Puhutaan tälle tyypille. How's she doing? Not great. Nope. As well as can be expected. Yeah, considering.
If you'd waited for me instead of sneaking off the way you did, I could have helped. Yep. Would have been useful in the fight at least. Se riippuu vähän päätöksistä. Ei mä nyt voitu venaa. Olis vaan lähteä. Believe me. But I couldn't wait to go after my family. Niin. Next time, if there is a next time, wait a little longer, okay? No jos pystyy, niin joo. It's a hell of a situation. Just know I'm praying for you. All of you. No, whatever happens, you all are welcome to stick around in Prescott. If that's what you want. Nobody's gonna force you, but we'd be glad to have you all here. Puhutaan Katen kanssa vaikka. A decision like that without talking to Kate, so. Niin. I'd rather check in with her when she's feeling better, you know? Sure thing. Mm-hmm. Let the lady weigh in first. Okei. Okay. Mitä tossa on? Tossa on jotain. Mä se kattoo tätä autoa. Might have been faster than the horses we took. Nee. Mites tässä on lentokone? Ei varmaan toimi kyllä enää. Jotkut vaan chillaa tuolla katolla. Terve! Flew in a plane just like this to a baseball game in Arkansas once. Lifetime ago. Ehkä tää tyyppi osaa ehkä jotenkin lentää sitten. Mitä tuolla? Tuolla jotain vesipullo. No, löydettiin semmonen. Voinko mä juosta tässä? En. Ehkä meidän pitää kävellä tälleen hitaasti. Voinko mä vaan ottaa niitä vesipulloja vai niinku, onks tää joku tyypi? No, toivottavasti ei tuu kyselle. Mä pitää jättää se Gabe, mä en yhtään tee missä se on. Tossa on tommonen. Se on tää muuri vai mikä onkaan. No. Ainakin se näköjään aikaa on pitänyt, nää tyypit on vielä täällä. Conrad. No, puhutaan Conradille vaikka mitä sillä olisi asiaa. Hei. You seen a kid come through here? Blood all over his hands. Dark look on his face. No. Headed off that way, without saying a word. If I were you, I'd give him some space. Yeah. That's my advice. One parent to another. Siellä on ollut vähän paska päivä. Can't let him go off by himself. Niin, ne jäävät puttiin Conradille. Ainakin tietää, missä toi Gabe. That blood. I take it that wasn't his. His stepmom's. You gotta stay strong for her. Do whatever it takes. Know if my friend seen one in the same situation, I'd fight like hell. Anything we can do to help you out, just let me know. No niin. Tää on ihan kiva paikka tää Prescottiko täällä. Appreciate that. Your boy stomped off towards the front gate. It's your boy. Ehkä, sorry kun sä hakkaat sitä, mutta mennään sitten tänne toiselle puolelle. Jesus. Gabe, chilla. Gabe? Älä hakkaa sitä zombia. Se on kuollut jo. Tuple kuollut. Tripla. En tiedä mikä on tripla jälkeen. Quad. Annetaan sille se. En mä tiedä, tekeekö sille mitään. Semmoinen muisto. I don't deserve to have this. No, sulla on se nyt. I want to go back. Go back? Where? To the junkyard. I want to go back and bury Mariana. No ei ainakaan nytten voida. Sorry I am, Gabe. Sorry about what happened to her. Sorry you had to see it. Yeah, well sorry isn't gonna bring her back. And Kate, she needed me during her surgery. She needed my help. And I fucked it up. No. First I hurt her, and then I just ran away like a stupid little kid. The way she screamed. No, se teit, mitä sä pystyt. And because of that, I'm proud of you. You were there for her as much as you could be. That doesn't count. I'm done feeling this way. Feeling powerless. I can't be some helpless little boy anymore. I need to be a man. Just like my dad was. He knew how men were supposed to act. Ei se ihan helppoa. What you said sounds real nice. But easier said than done. I don't care if it's not easy.
Next time, no, I'm not gonna sit back and watch. I'm gonna do something. I have to. Listen, Gabe. Oh, auto. Kuka? Ah, Clementine. Mistä sä tulit? Ja ketä sun perässä on? Shit. Oh-oh. Noni, äkkiä nyt Gabe, tuut sieltä. Clementine vaan tuo niinku harmia aika paljon. Dyn, dyn. Dyn, dyn. Nää musiikit on. Ja me saatiin trofi. Nice. Bloody business. Voisiko vähyttää? Mä tiedän. Noni. We might have to leave. Make sure Kate's ready. You can count on me. You can count on me like 1, 2, 3. Noni, Conrad ja mies, jonka nimeä mä en muista. I thought you kicked our ass out. Otetaan nyt se sisään. Hey, I didn't have to come back to warn you guys. Some warning. Sä vaan toit ne meidän luokille. Oo. Niillä on zombeja siellä kärryssä. Anyone home? Ei oo. Karkki tai kepponen, ei ku, miten tää menee? We know them. Those are the mikä toi logo on? The new frontier. The new frontier. I wish we hadn't had to come all the way out here, but unfortunately, Badger here says you attacked me. Hey, ne alkaa ampua meitä. Bullshit. Jep, ihan kusetusta. No niin. Oh, please. We were just defending ourselves. Mistä? You know what you did. How many of my friends died because of you, huh? Pari. Sounds like a bunch of he said, she said shit to me. What the fuck do you want? An apology? What I really want is for my dead buddies to be alive again. But I don't think that's too likely, is it? He needs to come with us. Answer to justice. Accept his punishment. Kene? Minunko? Men have gotta have laws. Nah. Otherwise, we're no better than the animals. Or else what? What are you gonna do? You know damn well what. Fact of the matter is, you stole from us. You killed some of us. Mitä me varastettiin? Give it up now and get down here. I think they need a little incentive. What? Tuoks ne niitä zombeja? Tai ei. Pressy! Oh, se on se. You heard her? Se on Conradin vaimo. Whoa. Noni. You didn't tell me you had a hostage. Tän kommunikaatiopeli toimii aika hyvin. I love you, baby. All right, baby. Just give them what they want. Fuck. There's no reason this has to get ugly. But we ain't leaving without what we came for. Noni, älkää nyt satuttako sitä. Ei, älä sano sitä. Mä vaan sanon, että älä satuta sitä. Noniin, mäyrälä. Ah. Get your ass down here, or I cut off the rest of them. What the hell are you doing? Javi, please, man. Just go with him. You got to. You'll kill Francine. Nobody's giving in to them. We should start shooting. Ei, ehkä. He'll kill Francine. Mä menen sinne alas. It's cool. I'm coming out. I'm all yours. No niin, mä en anna toinen sen nyt kuolee. Mä veikkaan, että me ei kuolla tuolla. Koska me ollaan tää päähenkilö tässä. Antakaa mahoja. Saakelin leikkaa sen sormen eriti. Noin vaan. Good man. Joo, moro mäyrä. Ei saa. Mikä tän tyypin nimi on? Oh, ei, et elää. Jesus Christ. Come on. I want to see him pay for what he did. Ei. We had a deal. You asked for me to come down and I did. Yeah? Well, fuck the deal. What the? Kiitti Clementine. Äkkiä nappaa ne. Boom. No niin, let's go. Onko se Francine? Ei.
Mä luulen, että me pelastettiin se. Oh-oh, nyt. Oh, mitä mä teen? Oh-oh. No ei niin. Ettekö te oikeesti osu noin? Ne ei oo kovin paljon yhteen takana. Oh. Ja zombeja. Mun yhdet ryömii, niin... Kyllä ne ei pitäis saada hoidettua ne. Mikä toi on? Onks se savupommi vai... Kyllä kaas, oh no. Terve, haluatko hallin? Mä en, mene pois. Onks se tonne? Noni. Ja kuole. Ois meillä tommonen veitsi mukana. Ah, se on kyynelkaasu. Mistä noita tulee? Mistä olette saaneet kyynelkaasua? Noni. Pitäisikö meidän auttaa tätä yhtä? Terve. Mä hoidan tuo. Ne oli jossain täällä päin. Ai saa, joo. Edelleen mä en halu haleja teiltä. Noni. Sano, että se, no hyvä, että se veitsi ei jää jumiin. Gabe, mä hoidan tän zombi. Ja kuole. Tää kyynelkaasu on kyllä vähän ärsyttävä. Liiku! Ui saakeli, sä tulit lujaa. Kuole! Oho, nice! Noniin, hyvä. Kiitti, kun toit meidän auton, joten mä oon muista. Noniin. Oh oh, zombi! Kiitti! Noniin. Mennään sitten. Oh no, se kuoli, me pelastettiin se. Siinä on nice intro episode 2. Ah, Clementine jäi vielä tonne. Ah, se, meneekö sen kyytiin? Mene. Kiva. Ja noin vaan se kaupunki tuhoutu. Oh. Mä kyllä tajun, miten zombille voi kuolla, kun noi on aika hitaita. Jossakin leffossa ne ei oo. Damn. Au. Ja sitten ne tyypit vaan ampuu aseella, niinku... Episode 2 on Ties That Blind... En mä tiedä, mitä tuossa luki. Okei, joo. Jesus, se niinku meni. 0-100 aika nopea ja tuli, oli vähän intense. Joo, mutta me nyt lopetetaan tämän jakso tähän ja katsotaan mitä sitten tulla, mitä no, minun noin jää noilla autoilla. Mutta joo, jos tykkäsit, niin tykätkää tältä kaikille, mä saan tähän lisää. Mä oon Kossu 07, moro, loppureys.